Usein kuullaan, että Suomi on pieni markkina. Meillä on vähän ihmisiä ja pitkät etäisyydet. Sen takia on vaikea rakentaa bisnestä ja myydä tavaraa. Miksi me myydään vaan suomalaisille? Hei, meitä on viisi miljoonaa tämän maan rajojen sisäpuolella, mutta aika välittömässä lähetyssyydessä on monia miljoonia lisää, kymmeniä, satoja tai miljardeja lisää. Jos Suomi on tällä hetkellä auki ulkomaisille verkkokaupoille, niin kuin me nähdään verkkokauppatutkimuksista, tällä hetkellä suomalaisten rahoista valuu ulkomaisiin verkkokauppoihin koko ajan kasvava ja kasvava määrä. Me suomalaisina ostaan sekä tuotteita, päivittäistä että viihdettä ulkomaista kaupoista. Miksi me suomalaisina ei voitaisiin tehdä ihan samaa? Meillä on kansainvälisesti käyttäjissä ihan samat logistiikkaratkaisut kuin me ulkomaisillekin kilpailijoilla ja kavereilla on. Me voidaan käyttää ihan samaa tuotteistusta tai rakentaa jotain omaamme siinä isossa satojen miljoonien kansainvälisessä yleisössä löytyy kyllä sellaisia sektoreita, jotka kiinnostaa sekä meitä bisneksen tekijöinä, että se asiakaskuntaa kiinnostaa miten me voidaan niille tuoda. Olisi se suomalaista ja muuta. Mä olen sitä mieltä, että me suomalaiset tällä hetkellä ajatellaan liian kapeasti digitalisaation mahdollisuuksia ja olla ottamassa turpaan sen sijaan, että me käytännössä oltaisiin voittamassa markkinaa ulkomaisilta kilpailijoiltamme. Meillä on mahdollisuus ottaa tässä markkinassa paikkamme. Me tunnetaan digitaalisuus, meillä on hyviä startup-yrityksiä, paljon osaavaa väkeä, koulutusta, kielitaitoa. Meillä on mitään syytä, miksi me ei oltaisi tällä hetkellä jo syömässä Zaladon markkinaa, monien muiden toimijoiden markkinaa niin lähialueella kuin kansainvälisestikin. Se on täysin tehtävissä, se on kiinni meidän pään sisäisestä maailmasta, että me kyetään kansainvälistymään myös näillä saroilla. Digitaalisuus antaa sen kaiken tarvittavan välineistön.